Hyvää ja kaunista huomenta. Kello on 9.18. Tän aamun työt on tehty. Eli soitto autokorjaamoa auton fiksaamisesta. Niin nyt on aika lähteä aamutreenille. PVO-ruoka on syöty. BCA plus puoli skuuppia on himpattu nenään. Banaanit ja riisikakut ja hunajat on syöty. Niin on aika lähteä kotikymille. Mullahan on siis vapaa päivä töistä, niin mulla on ihan oma aikataulu taas. Mutta vaikka onkin vapaa päivä, niin mä en halua ihan liikaa mun unirytmiä muokata nykyään perusarkielämää, mutta ilman työstressiä tai yömmäs työtä. Ehkä illemmalla menen golfaamaan vielä työkaverin kanssa, kun olen taas pikkuhiljaa alkanut innostumaan siitä. Mutta nyt lähdetään treenaamaan. Mä yritän kuvata ainakin pikkusen siellä, jos ei ole hirveästi porukkaa. Pikku motivaattori vissi. You're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. No niin, salilta on päästy kotiin. Kello on nyt 11.30. Ja ruuan aika, totta kai salin jälkeen, niin mulla oli valmiina täällä tämmöstä herkkua kun ihan siis kauheen näköinen lautanen. Siinä on kanaa 200 grammaa, sitten siinä on papu, mikä se oli? Herne, maissi, paprika, semmoinen pussi. Ja sitten puoli purkkia ananasta ja sitten 130 grammaa vai 140 grammaa kuivariisiä, eli ihan sairaasti riisiä.
Niin kyllä pitäisi tolla kasvaa. Oli kyllä hyvä reeni. Tän jälkeen vähän chillailua. Ehkä käyn kaupassa. Vähän ostaa ruokaa lisää. Ja sitten ehkä golfia illemmalla kaverinkaan. Jos pitää kuitenkin palautua tuosta salista aika hyvin, että pääsee golfaamaan. Mut joo, eikö siinä? Katsotaan, jos mä vielä kuvaan muuten. Muistakaa kierrättää. Tosi hyvä häkki semmonen kaikille, ketkä ei tykkää hirveästi vaikka kävellä, vaikka pitäisi saada steppejä päivään, niin pelatkaa Pokemon Go. Se on yllättävän kätevä. Siinä tulee tosi paljon, no ei kyllä tosi paljon, no ei kyllä ihan bullshittia, jonkun verran lähettyä sitten ulos. Ihan vaan, jos käy pikku kävelyn, niin sitten voi samalla pistää sen vaikka päälle. Saa vähän askelia. Sillä mä lähden nyt ihan vartavasten pelaamaan sitä. Se on niinku matkalla kauppaan, niin kätevä. On ollut sen verran produktiivinen päivä, että mä nyt päätin olla vielä vähän produktiivisempi. Mä tein 2 päivän ruuat. Elikkä perus papuhernee, kana plus 2 sipulia. Roskaa. En just muuten puhistanut tätä. Oi, en kyllä puhistanut kovin hyvin. Anyway. Ruoka on tehty ja kello on nyt 16.46. 16.46. Ja seuraavaksi pitäisi alkaa pikkuhiljaa valmistautuun siihen golfiin. Mennään työkavereiden kanssa pelaamaan. Väsyttää kyllä ihan sairaasti, niin pitää vähän ottaa iisisti ennen kuin lähden sinne. Ja syö päivällinen ja ottaa vähän välipalaa mukaan ehkä, jos ei mennä edes koko kierros, mennään puolikas kierros, niin ei ole niin rankkaa. Mut no niin, mun piti ottaa pikku nokoset, mutta kun mua vähän väsyttää, mutta en mä nyt saanut unta, niin mä nyt alkoin tekemään riisiä ja pistin sen keittymään. Ja nyt on päivällisen aika, ennen kuin lähdetään golfaamaan. Ja inspiraatioksi pitää katsoa vähän ihmisiä, jotka oikeasti osaa pelata. Niin lähtisi itselläkin vähän paremmin. Ruokana on sama homma mitä lounaaksi, mutta nyt vähän eri astiasta. Ja sitten mulla on tämmönen, nyt ei kun jalat melkein, tämmönen vitamiinipommijuoma, koska mä halusin vähän jotakin NS Extra Boostia, vaikka ei tää nyt oikeesti kofeiinia ole, niin ei tää nyt oikeesti mitään anna, mutta antaa vähän placeboa. Niin tämmönen ihan sikke kuppi, no tai siis mikä tää onkaan kulaa, tuo lautanen. Niin vähän, oho se veti veteen, varmaan niinku meitsi tänään. Ruoka on syöty, niin piti näyttää nyt tää hieno lautanen teille. Oho, wow, eikö se ookin hieno? Golfaamasta on selvitty nyt. Kello on, oi kun on hienot hiukset. Kello on 21.11. Aletaan tekemään pikkuhiljaa iltatoimia. Eli mä teen aivan jäätävän hyvän iltapuuron. Pistän vähän sarjan pyörimään ja käyn suihkussa ja sitten pikkuhiljaa nukkumaan. En tiedä kuvailenko sitten enää tosta. Golfi meni ihan jees. Oli kyllä tosi hauskaa. Kävin niiden työkavereiden kanssa pelaamassa, niin saatan vaan vähän editoida tätä videoa. Mun silmät punaiset. Hankin siis piilolinssit tossa ihan viikko sitten vähän päälle. Niin silmät ei ole ihan vielä tottunut tähän näihin piilolinsseihin, mutta toivottavasti kohta. Joo, enemmän tää video oli tarkoitettu niinku kaikille tutuille kavereille, ketkä vähän miettii, että mitä mä täällä teen, niin tämmöstä aika rentoa elämää. Sali, hyvä ruoan laitto ja mahdollisesti tommoset pikkujutut kavereitten kanssa. Varsinkin nyt työkavereitten kanssa, kun niitä on täällä enemmän kuin
normikavereit, kun on muuttanut kato uuteen kaupunkiin, niin ei voi olla heti piireissä mukana, niin sanotusti. Niin näköjään pesukonekin on mennyt, astiat on puhtaana, riisinkeitinkin on puhtaana, kaikki on puhtaana, niin eikä siinä. Mä painan suihkuun ja näinkin monimutkainen oli mun my day. Ehkä voisin kuvata lisää tämän jälkeen, jos kaverit tykkää. Niin paina sitä likeä ja tykkää videosta ja tilaa. Nähdään.